No niin. Kyllä. Elikkä tässä on meillä tämmönen helvetin vaikea golfkierros. Tässä on lähetys. Tonne pitäisi päästä kaukaloon. Jos sinne kaukaloon saa pallon, niin sit se lähtisi tosta. Tän Katti Matikaisen huulittosta. Ja kukas siellä on? Täällä Itse. on meidän manageri. Ja sitten tonne helvetin, tonne tästä vihreältä tonne. No niin, aloitetaanpas nyt. Niin. Ja jos toi Maija Karvinen tekee jotain ohareita, se kuuluu peliin. Kuuluuko? Kuuluu, jos on liikenteessä tässä. Noniin, keskity kunnolla. Ja jumalauta. Siellä. Tuohon menee pallo. Juu. Ja sulla on kultainen sloti vielä tuolla. Kultainen sloti on käyttämättä kyllä. Että jos sä saat pitäisikö kaksi. ottaa kimmoket tosta vai? No yritä vetästä suoraan tonne hiirenpesään. Pieni. Noin. Kimmoke on tossa perkele. Mut kannattaa sillä Mä oon aina vihannut kyllä Jepu Kuus, mä oon aina vihannut näitä listoja talossa. Niin. Ne on aina tiellä. Vetäsepäs tiiäksä kimmoket tosta jääkaapin kautta tiiäksä. Niin Kokeillaan mitä tapahtuu. Taitaa mennä hellan puolelle. Mutta jos pallo menee. Toi oli, on kolmas varmaan. Joo, niitä ei lasketa, mutta lasketaan vaan, että monta kertaa on mennyt reikään. Eli sulla on mennyt hallusreikä ja se on näitä ja lasketaan. Pysähdy nyt, saatana. Kierrot lattiat, se menee tonne aloitusruutuun, mutta vaikeeta. No niin, Smurfi, pysähdy nyt. Mikä helvetti? mulla on kierrot lattiat täällä. Joo, täällä Ne kummitellaan. palaa takas. Ihan pieni putti tää maton reunaan voisi olla hyvä. Pieni kimmoke. Ei ihan semmonen snadi. Noin. Niin kierteillä nyt. Siinä se toppaa siihen maton reunaan. Meillä on jotain tästä matonkin reunasta hyvä juttu. Sinne se on lievä putti sinne reikään. Ei mennyt. Vittu. Tästä pitää soittaa isännäitselle. Täällä on vittu perkele kierrot lattiat saatana. Niitä ei kato, noita lyöntejä lasketa, vaan ne reijät monta kertaa se on mennyt. Noni, ja nyt alkaa näyttää aika hyvältä. Joku sienikorikin. Joo, se on Maija Karvisen koriäiti sen teki silleen. Ja jos sä saat Tommi sen siihen viheralueelle, niin noni, hyvä. Ja nyt on Tommin paikka. Mä kuvaan täältä, että tosta on toi matka tänne, missä on tää pääpiste. Ja ohitse. Mutta Tommi voi yrittää sitä vielä uudemman kerran, jos haluaa. Vai Sääntöjen mukaan tuosta aloituspisteestä 2 palloa meillä on. Tällä no, kyllä. Nyt on Tommi se on. kämmentä, joo. Ja sitten nyt me palaamme tähän asiaan ja nytten on Jepu Kuus Tiger Woodsin vuoro. Noin. Tässä niinku vähän muistion lopussa, niin tää pitäisi niinku laittaa ekana ja sitten. Joo, tehdään sillä. No niin, mennään varmaan savukkeelle tästä näin ja kello näyttää monesko päivä nyt on. 9. päivä. Joulukuuta. Kello tulee 12, mutta eihän tässä mitään, mutta Hei, älä vielä. Saadaan huikaa. vähän siitä niinku energiajuomaa. Noniin.